Ajoneuvon tiedot -välilehdessä on luettelo valitun auton tärkeimmistä tiedoista. Järjestelmän määritys näyttää saatavilla olevat dokumentit. Diagnoosivälilehti sisältää kaikki viestintään liittyvät toiminnot. Huoltovälilehdessä voit valita useammasta tietokategoriasta. Huoltovälit-osio on yksi useimmin käytetyistä kategorioista. Se sisältää yhteenvedon, tarvittavat osat sekä prosessivaiheet. Käyttöoppaat -välilehti sisältää dokumentaation, kuten SIS-poisto-ohjeet. Asiakirjojen nimet näytetään näytön vasemmalla puolella ja asiakastyyppi oikealla puolella. Asiakirjaa klikkaamalla sisällysluettelo tulee näkyviin. Sisältöön siirrytään klikkaamalla lukujen otsikkoa. Täällä on kaikki saatavilla olevat kytkentäkaaviot. Tunnetut ratkaisut -välilehti sisältää kokemusperustaiset korjaustiedot.